What we do here is go back. Moi, minä olen Sita. Tervetuloa mun YouTube-kanavan ihka ensimmäiselle videolle. Minä en ole aikaisemmin tehnyt tämmöstä. Tietenkään jos tää on mun ensimmäinen video. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Vai tuleeko mitään? Suuri osa teistä, kukaan, ei varmaan tiedä kuka me on ja miettii siellä, mitä tuo tekee YouTubessa. Niin mä ajattelin, että mä voisin tälleen esitellä itseäni tässä ekalla videolla. Ja voin sitten pikkusen ehkä tutustua toisiin. Mie on siis Sita, 23 vuotta, asun Oulussa, mutta mie oon alun perin Rovaniemeltä. Opiskelen Oulun yliopistossa suomen kieltä, en sen takia, etten osaisi suomea, niin kuin jotkut luulee näiden silmien perusteella. Ja silmistä puheen ollen, mie on puoliksi thaimaalainen, mutta oon syntynyt Suomessa ja asunut täällä koko ikäni. Ja puhun myös thaita. Mä saat thai kong nuuman, mikroi chattoo niin, että mä en ole jotenkin thai, joka... En tiedä, mitähän muuta me teille kertoisin. Pitäis varmaan luoda itsestä jotenkin semmonen hullu mielenkiintoinen kuva tämän ekan videon perusteella, mutta... No, tykkään analysoida mainoksia ja muutenkin markkinointiasiat on lähellä sydäntä. Oon ollut 7 vuotta alusvaatemyymälässä töissä, eli tiedän kaiken tisseessä. Mie on myöskin ollut urheiluliikkeessä töissä, tykkään reinata. Mie puhun aika monesti semmoisella kimittävällä äänellä läpäällä. Niin kuin esimerkiksi jos minä joku sepän possun jostain. Oon juossut puolimaratonin. Mie juon paljon kahvia soijamaidolla. Mie ootan ihan hulluna, että Game of Thrones alkaa. Game of Thrones. Mie sylkäsin sua. Mie oon jotenkin nyt tällä hetkellä tosi tietoinen mun murteesta, koska mä oon kattonut tosi paljon muiden suomalaisten tubettajien videoita. Suuri osa on kotoisin Etelä-Suomesta, niin tää mun puhetapa tuntuu jotenkin tosi juntilta nyt. Ehkä te selviätte siitä. Mutta toivottavasti siellä on edes joku 1, 2, ehkä 3 ihmistä katsomassa tätä videota. Ja jos te 3 ihmistä tykkäsitte tästä, niin tilatkaa ihmeessä mun kanava. Ehkä me keksitään jotakin järkevämpää sitten ensi videoon. Nyt mä haluan vaan sanoa kiitos ja heippa!